Kiitoksia, kiitoksia, puhallin orkesteri. Ja kiitoksia myös kovasti ja paljon laskuvarjon hyppääjille. Kaikki ovat tulleet maankamaralle onnellisesti takaisin. Kiitoksia. Ja seuraavana Alavuden yrittäjien tervehdys, puheenjohtaja Marko Vainionpää sekä yhteistyötahojen muistaminen. Arvoisa juhlayleisö, tervetuloa Alavuden yrittäjien järjestämille perinteisille ryskyille. Perinteistä voi puhua, kun markkinoita yrittäjät on järjestäneet jo vuodesta 1983 alkaen. Itse yhdistys on perustettu vuonna 1949 ja tunnuksena on vanha Alavuden vaakuna. Vaikka kaupungin vaakuna on vaihtunut, meidän vaakuna pysyy. Rantapuistossa vietämme, ja uudistetussa rantapuistossa vietämme nyt ryskyitä ensimmäistä kertaa. Ja kuten voimme todeta, niin tämä on entistä viihtyisempi paikka. Projektipäällikkö Timo Rintala joukkoineen ja yhdessä lukuisten talkootyöläisten kanssa on tehnyt hyvää työtä. Olemme saaneet terassin, laiturin, tulemme saamaan tähän vielä huvimajoja. Rantaa on ruopattu ja kunnostettu. Eikä se työ tähän pääty tuolle toiselle puolelle, Tusan puolelle. Rantaan saamme lähes 10 metriä korkean näkötornin hienoinen valaistuksineen. Ja Alavuden järveen satsaamme nyt useamman vuoden tämän jälkeen niin, että pystymme rantojen laatua, vedenlaatua ja ylipäätään alueen käytettävyyttä vapaa-aikaan, kalastukseen, moniin harrastuksiin pystytään parantamaan. Käytte. Siirryn Alavuden lukioon. Lopetin peruskoulun ja menen Ähtärin lähihoitajakouluun. Mitenkä päädyitte mukaan tähän? Mut kutsuttiin. Ja sit mä ajattelin, että kun mua jo kysyttiin viime vuonna, että vois tällä kertaa osallistua, kun ikäkin sallii. Joo. Mua kans pyydettiin ja kans viime vuonna pyydettiin ja silloin en osallistunut ja nyt ajattelin, että vois kai sitä nyt osallistua. Mitkä on teidän harrastukset? No, ylipäätään niin kuin taide kaikissa sen mahdollisissa lajeissa. Että tykkään piirtää, maalata, valokuvata ja kirjoittaa. Joo, mulla on, että soitan haitaria ja sitten kaikki musiikkiin liittyvää muutenkin, että sellaista tulee tehtyä. Ja oikeastaan aika lailla siinä ja harrasta ilmakivääriammuntaa.
Niin. Miltä tuntuu olla mukana? Ei oikein miltä. Ei ole vielä niinku syttynyt mitään niinku sille fiilistä. Tai siis on, mutta niinku siis ei ole niinku mitään erikoisia tunteita. Joo, mä luulen, että on niin, ihan hauskaa, että niinku näkee ihmisiä ja pääsee juttelemaan. Että ihan mukavaa. Mm. Kyllä. Mikä on teidän motto? Tällaista ei ole tullut harkittua. Joo, ei kyllä. Otetaan hyvin kliseinen, kerran sitä vain elät. No. Kyllä nyt on vielä mieleen. Kyllä se varmaan tulee sitten ajan kanssa. Joo. Kiitoksia. Kiitos. Nyt te opitte tekemään solmuja. Opittehan. Joo, te olette nopeita oppimaan. Seuraavana ajatellaanko hatusta yhden eläimen. Joku muistaa? Niin. Orava, se oli hyvä. Ei ollut. Tiikeri. Tiikeri. Alko pelottaa. Ei ollut. Vieläkö joku muistaa? Niin. Käärme. Ei ollut. Onko siellä? Täällähän se oli. Hän on Hannu Haisunä. Se olikin tuolla taikurin toimistossa. Hyvä Hannu. Mennään lähemmäs. Hei. Mitä? Mitä? Ei tarvitse pelätä, ei. Hannu vähän pelästyy, kun on paljon ihmisiä. Hannu, katsopas tuonne päin. Siellä on Ryskö yleisöä. Noin, hyvä. Hyvä. Mitä? Onko sä tosissas? Joo. Hannu Haisuna täällä kävi kuiskaamassa, että kysy yleisöltä, saisiko Hannu esittää teille ihmeellisen ajatustelukutempun. Saako esittää? Hannu, saat esittää. Ole hyvä. Ja toisen leuvon alta. Ja toisen korvan takaa. Ja vähän pyllystä. Noin, ja kiristetään solmuja. Ja kaikki tietää, kun värejä sekoitetaan, saadaan jotain kivoja juttuja. Ja katsotaan, mitä me saadaan, kun sekoitetaan värejä. No niin, kertokaas nimenne ja ikänne. Peero Pujala 16 ja Hanna Paalanen 15. Missä koulussa olette? Peren Alhuden lukio, Esalovan jälkeen. Niin mä en Mitenkä päädyitte mukaan? No, mua suositeltiin sen hyvinkilätoimikunnan kautta, missä mä oon. Joo, ja mullakin tuli niinku viestiä, että haluanko osallistua. Joo. Minkälaisia harrastuksia teillä on? No, jalkapallo ja kuntosalilla käyminen. No, pelaan jääkiekkoa ja jalkapalloa ja käyn kanssa salilla ja lenkeillä. No, miltä tuntuu olla mukana tämmöisessä? Onhan tää ihan hieno kokemus. Niin. Tulee lisää kokemuksia. Joo. Mikä on teidän motto? Joo, en tiedä. Onko mitään sellaista mottoa, millä pääsee voittoon? No, yrittää parhaansa. Niin, yrittää parhaansa. Joo, no kiitos. Kuulkaas nyt, kun tää mies siellä järven toisella puolella heräs yhtenä aamuna julmetun pakkasen jälkeen huomasi, että tukka oli jäätynyt sänkyhän kiinni. No joo. Tarina on tietysti takkava lakiolla niin kuin monasti ennen. Tämän kauniin kesäpäivän kunniaksi. Takkahan akkia.
renki on nappiin liiaksi toiminta on lähtenyt liikkeelle? Se on lähtenyt liikkeelle Alauden naisyrittäjistä alun pitäen. Että me ollaan jo, tämä on 8. kerta, kun Alauden kuulattarit valitsee alavustytön. Että aika pitkään meilläkin se on jo ollut. Ja ihan, tämä on meidän kuvin pääaktiviteetti. Joo, ja aina on niin kuin tyttöjä löytynyt kyllä niin kuin ehdolle tähän kisaan. Tällä kertaa tämä on niin saavuttanut kyllä ihan hyvän suosion. Mitä kuulattarit niin kuin yleensäkään tekee? Naisklubi,
taitaa olla 9-vuotias naisklubi. Ja esimerkiksi kuulottarien, kaikki varat, mitä kuulottarien äänestyksestä kertyy, luovutetaan sitten yhdistysten käyttöön. Että tavallaan hyvän tekeväisyysjärjestö. Mitään ei jää meille omaan toimintaan. Ja se, että kuulottarit on niin siis yksi leijonajärjestö vielä. Ja leijonien tavoite on sellainen hyvän tekeminen muille ihmisille. Mitenkä alavustyttötoiminta järjestyy ja järjestetään? Meillä on omat alavustyttötoimikunta. Se on Laarit Syrjäytonterisen puheenjohtaja, että he oikeastaan sen järjestävät. Eli ne kuitenkin sitten lähettävät kirjeitä, pyyntöjä niille seuroille alavudella, kellä on nuoria mukana toiminnassa ja pyytävät sitten niin kuin tätä seuroja nimeämään tällaisen alavustyttöehdokkaan. Ja yleensä niitä on tullut sellainen sopiva määrä, 6-8. Ehkä 8kin on ollut joskus. Ja sitten yleisö äänestää alavustytön. Eli kuka saa ääniä, niin hänet sitten valitaan alavustytöksi. Mikä on haastavinta tämän järjestämisessä? Ehkä juuri saada niitä tyttöjä riittävästi. Tällä kertaa ei ole esimerkiksi vanhan töisen puolelta ainuttakaan. Se on liian kiva, että sieltäkin joskus monina vuosina on ollut. Ja sitten tietysti haasteena, niin kun, jos ajatellaan niin kun ihan se, että mitä alavustyttö tekee, niin haluttaisiin, että niin kun nämä yleensä yritykset ja myöskin kaupunki ottaisi tämän alavustyttö niin kun asia tai niin kun, miten idean käyttöön. Eli alavustyttö voisi olla sitten edustamassa alavustutta ympäri vuoden. Esimerkiksi viime vuonna valtakunnallisessa kuulolaulukilpailussa alavustyttö oli kukin kaikki voittajat. Ja se on hieno, hyvin edustettu. No, kiitos.